Moikka! Oli Vassu-video toivottu ja nyt mulla olisi täällä muutama uusi Vassu, mitkä mä voisin esitellä. Näistä noi sonnipojat ja sitten blondi on lähes huomenna aamulla uuteen kotiin. Pari kappaletta näistä pikkusista jää meille sitten varttumaan lypsylehmän uraa. Mutta katsotaan, ketä täällä näet nyt sitten on. Aloitetaan vaikka tästä tämmöisestä sonnipojasta. Tässä on meidän Keijun pallit perkele poika. Ja pallit perkeleen isänä on Rafting. Ja tosiaan huomenna aamulla sitten lähtee Vassu uuteen kotiin. Korvamerkit pitäisi vielä laittaa ennen kuin olettaisi muutto valmiina. Niin. Joo. No sitten. Täältä seuraavasta karsinasta löytyy blondityttö, pakuri, ja pakurihan on Big Pillistä, emänä on Jukuri, ja se Big Pillhän on semmonen sonni, että puolet jälkeläisistä pitäisi olla nupoja, ja nyt se nupokeeni on sitten meidän pakurille sattunut, että pakurista tulee ihan nupo. Vielä ei oo sarventynkään. Ei oo. Pakuri on näistä nyt vaanehin. Se on tuossa helmikuun loppupuolella syntynyt. Toi pallit perkele, niin se oli maaliskuun alussa. No sitten se toinen sonnipoika ja kolmas Vasu, joka lähtee sitten ton pakurinkin kaveriksi niin sinne uuteen kotiin, niin on pallit on. Eli arvaatte varmaan, että sonnistahan on kyse. Ja pallit on ton kototon Vasu ja isänä on Album. Ja tää on Holstein, se on musta. Pikkasen ottaa, se on valkoista. Tullaan hauska. Löytyy sieltä jaloistakin sitten. Jaloistakin löytyy sitten kyllä valkoista, mutta aika lailla musta Vasu on. No niin. Kyllä. Sullekin merkit pitäisi vielä laittaa. Nää on niin reippaita Vasuja ollut. Kyllä on. Ai kun se on tohinoissa. Tohinoissa oli. Joo. Kaverikin siinä olisi vähemmäs. Elikkä tosiaan niin näistä nyt pallit on, pakkuri ja pallit perkele lähtee huomenna aamulla uuteen kotiin.
Joo, niin sitten ihan itse keksinyt nämä nimet. Ja voitte varmaan arvata, että mikä on nimien taustalla. No sitten täältä löytyy Perhonen. Joo. Ja nyt kun tultiin tähän Perhosen kohdalle, niin nythän mä hoksaankin, että mä hän kerroin ihan höpöjä äsken. Elikkä kun sanoin, että toi Pallit perkele sonni on Keiju, niin eihän sen emä ollutkaan Keiju, kun Niinia oli, kun Perhosen emä on toi Keiju. Niin, Perhosen nimi on Keiju. Joo. Nyt sitten, kun mun pitäisi se sonni muistaa, että kuka se on Perhosen isänä, niin nyt tulikin täydellinen aivopieru. Ei kyllä mitään muistikuvaa nyt, että kuka on Perhosen isä. Ei kun joo, nyt muistan. Raftinghan on Perhosen isä. Totta, tulihan se sieltä. Ei sentään ihan unehtunut. On vähän sellaisia hösääjiä, niin ootteko te sellaisia hösääjiä? Hösääjiä, niin. No sitten se yksi vasu vielä, pikkuvasu, mikä täältä löytyy, niin on täällä varakarsinassa, täällä nukkuu. Täällä nukkuu. Sieltä. Kurkistatko sä vähän tänne, niin joo. Täällä on meidän uusi vasu. Viis vai kuusi päivää vanha, niin on tota Power. Ja Powerin emä on Mega. Ja isänä on Pokerstars. Ja on tällainen tosi ihana vaalea vasu. Vaalea vasuna mä tykkään enemmän näistä tällaisista vaaleista kuin noista ruskeista. Nää on niin nättejä aina. Ja sitten noi vasut, mitkä oli aikaisemmin näissä pikkukarsinoissa, niin löytyy nyt sitten tuolta ryhmäkarsinasta. Sieltä löytyy. Neljä kappaletta. Noin. Saavatte olla tavallaan tuossa koko karsinassa, sieltä on otettu se väliaita pois. Siellä on nyt tilaa firmain. Mutta hei, tällaisia kavereita nyt täällä tänään meitillä on. Ja huomenna on sitten kolme vähemmän ja nyt sitten tuossa huhtikuun alkupuolella pitäisi Mikurin poikia. Sitten sen jälkeen onkin seuraava poikiminen vasta kesäkuussa. Mutta ihan kiva, että noin pääsee nyt uuteen kotiin, niin saadaan taas tänne tätä karsinatilaa. Toivotaan, että Mikuri tekisi lehmävassu. Tällaista vasutarinaa tällä kertaa. Tuli nyt nääkin sitten tässä esiteltyä ennen kuin noi kerkeävät lähtee uuteen kotiin.